Terve. No niin, nyt on tärkeää asiaa monelta kulmalta. Eli tämä eläinlääkäri alvikanta pitää nyt tiputtaa 13,5 pinnaa. Ja mä laitan tähän kylkeen nyt tuon linkin, niin voit käydä suoraan sitä kannattamassa. Ja kissa häntä näkyy tuolta takaa. Hienoa. Just mä tarkoitan. Eläinlääkäripalvelu kulmiltaan. Hinnat alas. Edes sen alvin osalta. Ja ei siinä mitään muuta, hienoa kun olet mukana, ja nyt kannattaa muistaa, että tässä nyt ei hirveän kauan enää ole aikaa, eli ollaan tosi tehokkaita, ja mä toivon tosiaan, että tehdään tämä yhdessä, saadaan tämä maaliin ja saadaan eduskuntaa jotain järkevääkin päätettävää sitä kautta, ja tämänkin asian, niin kuin moninkin muiden tärkeiden asioiden suhteen, on hyvä muistaa, että tässäkin se uni on kuoleman serkku. Kiitos kun olet mukana. Moi moi.